mikä se ihmisen tai, tai kuluttajan tai kansalaisen rooli on sitten tässä, tässä tuota ympäristökriisissä, niin, niin kyllä minun täytyy sanoa, että olen kulutustutkijana ja arjen ilmiöiden tutkijana, en itse ole, vaikka olen kulutustutkija, niin kulutus on kestävää kulutusta myös, että se ei ole pelkästään niinku kuningaskuluttajan positiota, mutta tähän se oikeastaan ehkä jossain määrin on kiteytynyt, tämä aika on mun mielestä mennyt jo ohi, mutta meillä on myös sellainen TV-sarja, kun kuluttaja, jos muistatte. Eli tämmöinen jotenkin, että meille kuuluu, ja se on aika länsimainen ajattelu ja tietenkin levinnyt muuallekin, että meille kuuluu kaikki, mitä, mitä tästä maapallosta saa irti. Ja siihen on tietenkin syynä teknologinen kehitys ja, ja se, että se on edullista, se on, se on tehty kustannustehokkaasti. Eli, eli se sitä nuotittaa. Niin no sitten jos ajattelet käsitteellisesti ja tuohon liittyy tietenkin se, että ihminen on luomakunnan herra, ja, ja tämmöinen, just tämmöinen antroposentinen ajattelu, minkä, minkä Paula toi tuossa esiin. Mutta sitten kun me mennään taas tämän, niin arjen tasolle, ja aletaan miettiä kulutusta ja arkea, ihmisten syömistä ja juomista, niin, niin kyllä se sitten jotenkin taas valahtaa niin naissukupuoleen. Eli tässä on niin kuin, ainakin vähintään kaksi, kaksi tota, toimijaa näillä markkinoilla, jotka, jotka miettii näitä asioita, ja silloin oikeastaan se, Jotenkin se kulutus on, on jotenkin semmoista arkipäivästä, ja sitähän se on. Meidän pitää syödä, juoda, saada hoivaa ja, ja suojaa, ja, ja tota, mennä elämässä jotenkin eteenpäin, ja se on jotenkin itsestään selvää. Sitten, jos sitä rupeaa niin miettiä, että miten me ollaan saatu tämmöinen niin elämäntyyli rakennettua, joka on täysin kestämätön tietenkin, niin mä, mä aina opiskelijoille sanon, että, että, että miten sitä voisi ratkaista sitä. Niin kuin, kestävää kulutusta, että se olisi kestävämpää. Että mitä tarvitsisi vähentää? Niin ei tarvitsisi vähentää kuin syömistä, juomista, liikkumista ja asumista. Eli meidän perustarpeita. Että tässä, tässähän on se, ikään kuin se vuorovaikutus, tarpeet ja halut. Ja mä luulen, että me ollaan aika lailla niin kuin liikuttu sinne halujen ja, ja intohimojen suuntaan. Ja sitten samanaikaisesti me tiedetään, että meillä on köyhyyttä, ja erilaisia niin kuin, toimeentuloon liittyviä ongelmia. Sitä ei kannata koskaan niin unohtaa, että se ikään kuin ne tarpeet ja haluut ja se tyydytys on vain tietyn porukan, niin kuin, heille mahdollista. Eli vauraus, nautinnot. Ja, ja jos ajattelee sitä, että kun paljon näyttiin tuon kuvan, että kuinka paljon me kulutetaan tänä päivänä. Että kun mehän olemme kuitenkin kopioitu tämä kulutustyyli niin Ranskan hovista ja, ja Britannian hovista ja, ja aatelistosta. Et hehän kulutti ja, ja, he niinku eli ehkä parempaa elämää kuin sitten joku muu kansanosa tai, tai muu äh, ihmiskunta ylipäätään, mutta niitä oli tosi vähän. Eikö niin, Et mehän kestetään globaalisti ja ekologisesti se, että jos on muutama ihminen, joka kuluttaa ja lentelee ympäri maailman, mutta sitten kun niitä tekee 10 miljoonaa, 100 miljoonaa, miljardi, niin, niin, silloin me ollaan tässä ongelmissa. No miten me sitten päädyttiin Tähän ja Se on tietenkin historiallinen kehityskulku. Ää, niin kuin aatemaailma, ideologia, millaista on hyvä ihminen tai, tai millaista on hyvä elämä, niin siihen, sen perässä me juostaan joka päivä. Ja, ja se on niin kuin historian saatossa muuttunut aika lailla se ihmiskuva, miten meidän pitäisi elää täällä, täällä pallolla. Ja ennen oli niin kuin paheita ja hyveitä, ja sitten tämä on hollantilainen moraalifilosofia tai taas on lääkärikin, Mandeville, siihen yleensä aina niin kuin viitataan siinä, että, että jossain vaiheessa tajuttiin, että jos niin kuin pahet muuttaa hyveiksi, niin, ja, ja, ja siellä liittyy kaikki keksinnöt ja se pääoman kierto ja raha. Ja, ja tämähän on se maailma, missä me mennään, mikä on talouskasvu, mitä keksintöjä tulee, ää, miten mennään eteenpäin. Ne tuottaa hyvinvointia, ja me mielellään otetaan ne vastaan. No sitten... Mä mietin niin turismia ja ylipäätänsä, että miksi me kuluttajat ollaan tällaisia. Että, että on kiva saada uusia kännyköitä ja ostaa uusia vaatteita ja, ja matkustella ympäriinsä. Niin kyllähän se on lähtenyt niinku löytöretkeilystä sieltä 1400-1500-luvulta, kun on löydetty uusia mantereita ja löydetty kahvia, teitä, pippuria, ne oli tosi arvokkaita, sitruunat, keminkin on tuotu, jos lukekaa ruokahistoriakirjaa, pitää mainostaa siinä, että siinä jotenkin näkee, että kuinka pitkä se Suomenkin kulutuksen syömisen historia on. Et niitä on, on tuota kaiken näköistä tuotu meille ja, ja viiniä Itä-Suomeen ja muuta, että se jotenkin huvittaa jotenkin, että eikö tämä ollutkaan meidän ajassa tämä, niin nautinnot. No sitten keksinnyt, se on se toinen, että muutenhan tässä on oltaisiin vähän eri lailla elettäisiin. Jos ei ole sähköä, höyrykön, konetta ja kaikki nämä teknologinen ja teollistuminen, mutta ehkä tässä meidän ajassa tietoverkot. Ja, ja se, miten ne muuttaa meidän niin, maailmaa ja elämistä, kuinka nopeasti voi ostaa kaikenlaista ja kohta se kolahtaa niin kuin oven taakse. Eikö niin? ja ikään kuin se tulisi jostain, äh, joku niin ja toisen meille. No, Sitten tietenkin lääketiede, jos ajatellaan elinajan odote, niin kivaa kun tällä pallolla on viettää aikaa, niin mitä vanhemmaksi me edetään, niin sitä enemmän me kulutetaan. Eli, eli tämän, niin kuin tässä on niin kuin monia tavallaan myös ajureita, jotka, jotka tota, rasittaa tätä meidän äh, pallolla oleskelua. No ehkä sitten tuohon löytöretkeilyyn, että mikäs meistä nyt tekee sitten sellaisia ihmisiä, että me halutaan niin kuin matkustaa. Ja, ja sehän, mutta täytyy niin kuin muistaa se, että se ei ole kaikkien ihmisten etuoikeus täällä maapallolla. Että hyvin länsimaistahan tämä on, ja, ja varakkaiden yhteiskuntien. Eli, eli Tukholma riitti vielä siellä 70- 80-luvulla, se oli eksoottista, sitten, ja samoin kuin Espanja, Italia, Kreikka, niin kuin me tiedetään, sitten jossain vaiheessa 2000-luvulla piti lähteä Taimaaseen, että että saa sitä fiilistä, että mikään niin passee, kuin mennä Espanjaan ja Mallorkalle, eikö niin? Ja sitten tuli COVID. Sitten kaikki oli vähän aikaa paikallaan. Kaikki pysyi hengissä, eikö niin? Vähän ehkä ahdisti, kun piti olla niin paikallaan, metsät tuli ainakin tutuksi itselle, että, eli tuli tosi paljon ulkoiltua. Mutta taas kun COVIDista on päästy, mitä tapahtuu? Taas kaikki. Lentokentät on ihan turvoksissa, eikö niin? Ja kaikki on niinku varaamassa matkoja. Ja, ja en mä tiedä, kai me ollaan siellä Kolumbuksen ja Marko Pollon ja muiden jotenkin, että se on niin kiva löytää jotain uutta, jonkun semmoisen ideaalin ja sellaisen perässä me niin kuin mennään. Ja sitten, että me ollaan kekseliäitä, me keksitään tarpeita koko ajan. Ja mä nyt otin muodin tässä esimerkkinä. Ja ehkä tämmöinen, mitä on paljon siterattu kulutustutkimuksessa, on Colin Campbellin tutkimus 80-luvulta, että uutuksista unelmointi. Se on vaan niin meille, se on niin kivaa saada kaikkea uutta. Täytyy sanoa tuosta tuo Tokiosta 2014 tuo kuva, missä on missä on tuo pieni koira kärryissä ja, ja puu, niinku vaatteita päällä. Ja, ja tota, silloin se tuntui niinku ihan mahdottomalta, siis on kahdeksan vuotta. Me otettiin paljon kuvia, me tutkittiin liiketoimintaa tutkimusryhmän kanssa. sitten tultiin Suomeen, niin kollegani sanoi, että, että hirveästi alastomia koiria täällä ympäriinsä juoksentelee. Ja viime viikolla oli ihan lähi kebab pizza paikassa, niin, niin tota, siellä oli vanhempi pariskunta, jotka työnsin vastaavilla kärryillä niiden kissaa. Että, en katsonut, että oliko sillä sitten minkälainen pusero päällä, mutta näin me vaan keksitään. Että jos me on tämä antroposeenisesta, niin pitäisi siirtyä biosentriseen, tämmöiseen elämäkeskeiseen ajatteluun, niin jotenkin tuntuu, että tämä eläintenkin kohtelu, niin sekin me inhimillistetään, se on hyvin tyypillistä. Tämän päivän lapsethan on koiria, mutta nehän, nehän tuottaa sitten paljon kyllä hyvinvointia, että sitäkin on tullut tutkittua, että, että siihenkin on, on niin kuin, ää, perusteita. No sitten miten, miten niin muuttaa tämä maailma? niin ehkä sitten pitäisi tehdä se muutama sata vuotta sitten tullut ajattelutavan muutos toiseen suuntaan, että, että onko se niin, että menestyvä ihminen, joka matkustaa paljon, syö, kuluttaa resursseja, sehän on ollut se menestyvä ihminen. Eikö niin? Että mitä, mitä tavallaan ikään kuin se kiipeet kulutuksen rankingissa, niin sitten ajatellaan, että se on menestyksen merkit. Ja, ja, ja me tiedetään, että miten ihmiset kuluttaa ja, ja kellaan kuluttaa. Ja kun vähän telkkaria, rikkaat ja ä, köyhät ja rahattomat, vaan nämä on tällaisia. nämä on niin kuin, niin kuin meille keskiluokalliset paikkoja, missä me nähdään, että, että kuinka tiukkaa jonkun ihmisen elämä on ja sitten kuinka, kuinka runsasta ja materiaalisesti rikasta se voi olla toisaalta. No sitten, jos ajattelee sitä aatemaailmaa, ja tutkimuksellista näkökulmaa tähän, niin puhutaan demitificationista esimerkiksi. Meidän pitäisi irrottautua lihasta. 70-luvulla syötiin puolet vähempi lihaa. Ja ihan hyvin mäkin muistan, että elämä oli ihan yhtä mukavaa silloinkin. Sitten on materia- ja energian kulutus. Ylipäätänsä kaikki siihen liittyvät toiminnot. Pitäisi alkaa ehkä miettiä, että, mihin täällä on varaa. Sitten uusmaterialismi ja on tällaisia nyt aika pinnalla olevia niin tutkimuksellisia suuntia, missä tavallaan pyritään irrottautumaan siitä ihmiskeskeisestä ajattelusta. Ajatellaan, että, että sekä koirilla että ehkä tuotantoelämillä, mutta ehkä sillä Eiffeltornilla ja, ja Berliinin muurilla ja, ja ruokahävikilläkin on toimijuus. Ja ne, ja ne, me ollaan niin kuin jatkuvasti yhteydessä erilaisiin materiaalisiin objekteihin. Ja, ja kyllä mä uskon, että me ollaan sinne tiellä, mutta se, että pelastaako tämän maailmanpallon, niin se on sitten toinen juttu. Mutta näihin tunnelmiin ja, ja tota, toivottavasti herättää ehkä ajatuksia, enempikin kysymyksiä. Kiitos.